3,5 paaria ja siellä on noin 3,5 paaria mitattu. Ja tää oli ennen remonttia paarin koko aika vähemmän tämä ykköskytkimen mitattu arvo. Tänään perehdytäänkin vikaan, mistä ei hirveästi vielä netistä tietoa löydykään. Asiakas lähestyi mua sähköpostilla lähettämällä, että tervehdys, minulla on 2018 vuosimalli Volkswagen Golf, jonka DSG-vaihteiston 7-vaihteinen ohjauksessa on vika. Autolla on ajettu 137 000 kilometriä. Siinä syttyy kesken ajon varoitusvalo, vaihteisto hätäkäyttötilassa, ajoa voi jatkaa. Otin liitteen olevan valokuvan. Pysähdyin ja sammutin auton ja jatkoin hetken kuluttua matkaa. Varoitus tuli kohta uudestaan. Huomasin, että vaihteisto käyttää hätäkäyttötilassa vain vaihteita 246 ja pakki. Parittomien vaihteiden akseli on pelistä pois. Luin kotiin päästöni Piltamon halppistesterillä vaihteiston vikakoodin PAPA 173500. Position Sensor for Clutch 1 Electrical Malfunction. Kysyin asiaa volkkarihuollosta ja sieltä suositeltiin koko mekatroniikan uusimista. Hintaa alkaen noin 2500 €. Mekatroniikka. Saisinkohan tuon teille edullisemmin kuntoon? Vika ei ole tällä hetkellä päällä ja on ollaisin vikakoodi omalla testerillä. Niin mielestäni auto hiukan nykäisee vaihteessaan 3. vaihteella. En tiedä liittyykö tämäkin vaihteiston ohjaukseen, mutta kylmänä autolla ei meinaa päästä liikkeelle. Kierrokset eivät nouse yhtään, kun jalan nostaa jarrulta ja auto sammuu. Väitän, että tässä meillä on ratkaisu ongelmaan, kolvi ja tämmönen paineanturi. Eli en ole ikinä ennen tehnyt tämmöistä vaihteistoa, vastasin asiakkaalle, että voin yrittää. Ja nuo anturit maksaa semmoisen 200 € kappale. Ja siellä on niitä 2 molemmille kytkimille. Ja suosittelen tietysti vaihtaa molempia sinne samaan aikaan. Remontin hinnasta ei ole vielä tarkkaa tietoa. Vaihteistosta tippuu öljy pihalle ja ne tarvii täyttää sinne uudestaan. Ja sen lisäksi tuossa tulee jonkun verran työtä, kun pitää mekatroniikka irrottaa mahdollisesti ja kolvata nuo uudet anturit siihen johdinlevyyn kiinni. Selvittelin internetistä asiaa, sieltä löytyi jotain tietoa, mutta tämmöistä opetusvideo sieltä ei vielä löydykään. Ja siitä syystä, jos sä haluat nähdä tämän videon kokonaisena kaikkine vaiheineen, niin sun pitää tilata tuo mun kanava. Ja sen takia mä vaalin pikkusen sitä tietoa, minkä mä oon tässä hankkinut mahdollisesti tämän remontin aikana. Niin sieltä selviää sitten kaikki työvaiheet ja mitä nämä kustannukset sitten kokonaisuudessaan oli. Seuraavaksi meidän pitäisi selvittää se vika, että onko se tosiaan siinä anturissa se vika, jotenka lähdetään katsomaan. Aloitetaan viahaku normaalisti lukemalla koodit tästä autosta. Eli DQ381 7-lovinen märkäkytki vaihteisto. Sähköinen vika, ykköskytkimen asentotunnisti. Ilmennyt viimeksi 50 kilometriä sitten. Tyhjäkäynnillä. Kone on ollut lämmin. Vaihdevapaalla. Sitten katsotaan, mitä kaikkea me nähdään kytkimestä. Eli täällä pitäisi olla tällä hetkellä 2 paaria painessia kytkimellä, mutta täällä on 1 paari. Ja sitten katsotaan kakkoskytkimestä sama, eli ykköskytkin on 1, 3, 5, 7 vaihteet. Verrataan tähän kakkoskytkimeen, niin täällä tilanne on selkeästi parempi, eli 2 paaria siellä pitäisi olla ja 189 tää mittaa tää auto, ja kun mä nostan jarrua, niin se nostaa sen paineen tonne oikeaksi. Mutta ykköskytkimellä me törmätään tähän ongelmaan, eli täällä on 2 paaria pyydetty, 126 tulee ja se laahaa koko aika perässä. Katsotaan, jos me saatais tästä vielä live-daattana se pihalle. Ja laitetaan tuo skaala vähän pienemmäksi täältä. Tää 4 paarin skaala. Noin. Eli nyt meillä on tää skaalattu tää asteikko vähän paremmin. Eli me nähdään, että
ykköskytkimen paineet tulee tasaisesti perässä. Jotenka jos me verrataan sitten tätä vaikka tuohon kakkoskytkimään, mennään pakille. Niin tämä on looginen tämä meidän paineenvaihtelu tässä näin. Ja koska se vaihteisto tuottaa sen paineen niille molemmille kytkimille samalla pumpulla, niin jos siellä ei mitään mekaanista ole, niin me voidaan hyvin todennäköisesti epäillä sitä ykköskytkimen paineanturia. Mä lähden vielä heittämään koeajolenki ja yritetään saada se vika sieltä ilmenee. Ajetaan vitosella nyt ja me nähdään, että edelleen toi paine laahaa tuolla baarin alempana, mitä pyydetään karkeasti. Nyt vaihdan nelosvaihteelle tässä, niin kakkoskytkin käyttäytyy loogisesti. Koe jo suoritettu, mitään fyysistä vikaa me ei siihen saatu päälle, eli vaihteisto toimii normaalisti. Ehkä hiukan oli parittomien vaihto semmoinen takkuava, mutta mitään semmoista konkreettista ei tullut eikä saatu vikatilasta vaihteistoa. Silti me pystyttiin toteen, että se tietokone näyttää väärää painetta sille kytkimelle, kun verrataan ykkös- ja kakkoskytkimen dataa näissä olosuhteissa. Siitä syystä niin auto ylös, puretaan mekatroniikka tuolta ja lähdetään kattoon, että pystyttäisikö me vaihtamaan ne paineanturit sinne. Sitten otetaan tää ympäri, niin täältä tää takakansi pitäisi nostaa pois. Näin. Ja nyt päästään näkemään nämä anturin kytkökset täältä. Eli se on alun perin painettu läpi tämmöisistä johtimista. Tää anturi. Nämä nastat. Niin tehdään sillä lailla, että poikkastaan tosta nuo johtimet. Ja sen jälkeen juotetaan nämä paineanturit tähän levyyn kiinni. Aloitetaan putsaamalla tuolta öljy pois. Suoritin tässä kolvauskelpparit ja katsotaan, että mikä on lopputulos, mutta onneksi oli kokenut opastaja vieressä. Mä rupean laittamaan tätä nippuun, niin se on vain vastakkaisessa eristyksessä kaikki paikalleen ja sen jälkeen kiristellään tuo mekatroniikka paikalleen ja sen jälkeen täytetään öljyt ja katsotaan se vielä yhdessä. Joo, meinasi jo epätoivo iskeä, mutta kokeilin uudestaan tämän basic settingsin täältä ja nyt se meni läpi. Katsotaan sitten. Pakki. Sieltä löytyy ykkönen. Nyt on ykkönen. Kai se on uskottava, että se lähti toimimaan. Katsotaanpa nyt. Eli me halutaan mitata siis täältä kytkimiltä. Täällä on ohjattu arvo molemmille kytkimille, ykköselle ja kakkoselle. Ja sitten mitattu arvo justiin niin ennen kuin lähdettiin purkaan tätä.
Ja haluaisin nyt saada ne kuvaajat tänne. Ja katsotaan, kun me lähdetään liikkeelle. Otetaan vaikka tuohon semmonen tilanne, että laitetaan nyt pakko vitonen päälle. Niin, nyt me nähdään toi ykköskytkin ja täällähän meillä pyydetään nyt tällä hetkellä 3,5 paaria ja siellä on noin 3,5 paaria mitattu. Ja tää oli ennen remonttia paarin koko aika vähemmän tämä ykköskytkimen mitattu arvo. Joten kyllä nyt ainakin tästä äkkiseltään voidaan todeta, että ykköskytkimen anturi toimii oikein. Ja näin me voidaan todeta, että kakkoskytkimen anturi toimii oikein. Mä heitän vielä pidemmän koeajon ja testaan kaikki olosuhteet. Jos niissä ilmenee jotain ihmeellistä, niin ne tulee sitten tuohon videon loppuun, mutta muussa tapauksessa niin me ollaan onnistuttu tekemään nytten remontti, mihinkä merkkiliike olisi vaihtanut koko mekatroniikan, jonka hinta oli 2,5 tonnia plus vaihtotyöt ja muut päälle. Ja me ollaan saatu tää koko remontti tehtyä nyt sitten huomattavasti halvemmalla. Jos tykkäsit videosta, niin paina tykkää ja laita kanava tilaukseen ja jätä kommentti ja kerro kaverille. Palataan taas asti ja moikka!